ressulaisuuteenhan kuuluu tämmöinen teorian ja käytännön, reiluuden ja suorasanaisuuden ja lukeneisuuden ja vastuunoton yhdistelmä. Sitä kyllä totta vie edustaa tämänvuotinen vuoden 2012 vuoden ressu, jolle seuraavaksi annan puheenvuoron. Ole hyvä, pääkonsuli Johannes Korola. Kiitoksia näistä ylevistä sanoista. Hyvät kuulijat, hyvät ressulaiset, entiset, nykyiset ja ehkä vielä tulevat. On tietysti selvää, että koen olevani nöyrän kiitoksen velkaa tästä ainutlaatuisesta huomionosoituksesta. Valinta vie minut joukkoon, jota kurkistelin tuossa ennen tämän tilaisuuden alkua, joka on vähintäänkin nimekkäämpi ja ansioituneempi monella tavalla kuin itse olen. Kun tämä tunnustus liittyy näin arvostettuun ja ainutlaatuiseen kouluun, jonka merkitys oman elämäni kannalta on ollut erittäin suuri, niin se antaa tälle nimitykselle entistä merkittävämmän gloorian. Onhan ressu nykyisin tulosluvuilla mitattuna toistuvasti maan menestyneimpien oppilaiden opinahjo. Kun katselen, minkälainen keskiarvo vaaditaan, että tähän kouluun pääsee opiskelemaan ja minkälaisia tuloksia ylioppilaskirjoituksissa saavutetaan, voin vain ihailla ja ihmetellä näitä suorituksia, samalla kun nöyrästi joutuu toteamaan, että näillä edellytyksillä tuskin olisin ressu. En aivan muista, mitä omana kouluaikanani nuo tilastot olisivat osoittaneet, jos niitä silloin pidettiin. Mutta en kuitenkaan rohkene epäillä, että arvostelukriteerit olisivat kovasti pehmentyneet niistä ajoista, joka selittäisi näitä erinomaisia tuloksia, vaan joudun tunnustamaan, että kyllä nykynuoret ovat varmasti viisaampia, tietävämpiä ja osaavampia kuin mitä silloin aikanaan oli. Lienee ymmärrettävää, että tällaisessa tilaisuudessa ja tällaisen arvonannon vuoksi ajatukset palaavat omaan kouluaikaani, joka oli hyvin erilaista kuin nykyinen, vaikkakin tietysti perusasiat ovat entisellä. Oppikoulu ei ollut silloin mikään itsestäänselvyys kansakoulun päättäneille nuorille. Kouluja oli Helsingissäkin vain vähän ja valtionkouluja vain muuta. Kouluaika kuuluu niihin vaiheisiin ihmisen elämässä, jonka merkitys tulevaisuudelle on tavallista suurempi. Oppikoulun vuodet, siellä syntyneet henkilösuhteet, käsitys opettajista piirtyvät muita vahvemmin muistimaailmaan. Itse valitsin ranskan kielen, en suinkaan sen vuoksi, jota sitten minä olen oppinut rakastamaan, vaan sen vuoksi, että oli ilmeistä, että sille linjalle oli helpompi päästä sisään kuin muille linjoille. Se oli perheellemme tärkeää, sillä lukukausimaksut silloisissa yksityiskouluissa olivat merkittävästi korkeampia kuin täällä valtion koulussa. Valitun kielilinjan, silloin sitä kutsuttiin myös diplomaattilinjaksi, tarjoamasta kielivalikoimasta olen saanut suunnattomasti hyötyä elämässä. Myöhemmin rakastuneena tähän ranskan kieleen täydensin opiskelujani Pariisissa ja olen aivan erityisen ylpeä kielitodistuksesta, jonka sieltä sain. Sen oli allekirjoittanut kirjailija,
poliitikkona ja fasismin vastaisen taistelun tunnusmerkkejä omaava de Gaullen hallituksen kulttuuri- ja propagandaministeri André Malraux. Joidenkin opettajien ohella tietysti myös rehtorit jättivät silloiseen koululaiseen vahvan, joskin vähän etäisen vaikutelman. He olivat pelottavia ja arvostettuja. Heitä ei moikattu sillä tavalla, kun äsken havaitsin ainakin apulaisrehtoria moikattavan käytön. Koulun mainetta nosti silloin musiikinopettajamme perustama kuoro, jonka ylistettyjä suorituksia oli vuosittainen esiintyminen Matteuspassiossa Johanneksen kirkossa. Ja tämän päivän musiikkiesityksestä voisi päätellä, että ei taso ainakaan siitä ole laskenut. Tietysti oman kouluaikani suuria saavutuksia oli toiminta Hannu Karpon johtamassa raittiusseuran Sarastuksessa, jonka oppeja luultavasti ainakin jonkun vuoden noudatimmekin, mutta joka tarjosi mainion tilaisuuden tavata muita koululaisia, teinejä ja jopa valtakunnalliseen toimintaan. Kun Helsinki tänä vuonna täyttää 200 vuotta ja Ressukin on toiminut tässä talossa 120 vuoden ajan, se antoi minulle aiheen palata niihin aikoihin, jolloin tämäkin koulu on perustettu. Tuolloinhan Kustaa Mauri Anfeltin salakavalan juonittelun tuloksena keisari Aleksanteri I myönsi Helsingille pääkaupungin arvon. Tuon juonittelun ydin oli Turun hävytön musta maalaaminen. Ressun toiminta alkoi siis kaupungissa, jonka Venäjän keisarit Aleksanteri I ja II sekä Nikolai olivat avokätisesti kehittäneet puolustuslinnoitukseksi. Täällähän oli silloin 3 linnoitusta, yksi tuossa Kullanlinnanmäellä, toinen Kruunuhaan kallioilla ja kolmantena tietysti Viapori, joka ei edes kuulunut Suomeen siihen aikaan. Ruotsin kuninkaan palvelija Ehrenström oli laatinut ruutukaavan, jota saksalainen arkkitehti Engel toteutti. Kaupunki syntyi Esplanadin laaksoon, joka jatkui Boulevardina ja Kruunuhaan kalliolla. Ja kun Turun palon jälkeen, Turun onnellisen palon jälkeen myös yliopisto oli pakko siirtää tänne, niin Helsinki alkoi kasvaa ja siitä tuli kulttuurin ja sivistyksen kehitys. Tuo kasvu johti siihen tietysti, että vaadittiin myös uusia kouluja. Ruotsalaisia koulujahan täällä oli lähes joka toiselle kaupunkilaiselle. Suomalaisia kouluja siihen aikaan vain noin 7000 asukasta kohden yksi opiskelupaikka. Ensin aloitti Norssi, niin kuin äsken kuultiin, mutta pian sen jälkeen Ressu, Helsingin reaalilyseo. Ressun perustamisen aikoihin Helsinki oli hyvin kansainvälinen kaupunki. Herrasväki puhui ruotsia ja ranskaa. Teattereissa esiintyivät saksalaiset näytelmäseurueet. Kylpyläpalveluita käyttivät venäläiset upseerit ja aatelisto. Rakennustöistä huolehtivat puolalaiset kirvesmiehet ja putkimiehet. Saksalaissyntyinen Fredrik Vaasius tuotiin Suomeen säveltämään kansallista musiikkia. Ja kaupungin salongeissa soitettiin suurten eurooppalaisten säveltäjien teoksia. Ranskassa ja Saksassa koulutetut keittiömestarit tarjosivat oopperakellarissa, seurahuoneella, Esplanadin kappelissa ja kaivohuoneella ostereita ja hanhenmaksaa. Ruotsista, Norjasta, Saksasta ja Pietarista tulleet Fatserit, Sinebykoffit, Utsaitit, Rosenlevit, Finlaysonit, Paulikit ja Rettikit käynnistivät elinkeinoelämää ja huomasivat Helsingin hyväksi paikaksi tehdä omaisuuksia. Kukaan ei puhunut siihen aikaan kotouttamisesta tai sen ulkomaalaisten tuottamista ongelmista. Noin 60 vuotta myöhemmin avatessani ensimmäisen kerran Ressun oven, tiukka suomalaisuus oli korvannut tämän joustavan kansainvälisyyden. Vuosituhannen vaihteessa oli syntynyt vahva kansallisliike, joka halusi torjua venäläisyyden eikä hyväksynyt ruotsalaisuuttakaan,
vaan se korvattiin suomalaiskansallisella aatteella, jonka hengessä käynnistettiin sellaisia kansallisia instituutioita kuin Kansallispankki, Kansallisteatteri, kirjankustantamo Otava, Akateeminen kirjakauppa, vakuutusyhtiöt, joiden nimetkin kertovat jo suomalaisesta perinteestä: Pohjola, Kullervo ja Sampo. Kehitys näyttää kulkevan ympyrää. Nyt jälleen puoli vuosisataa oman koulunkäynnin jälkeen Helsinki on hyvää vauhtia muuttumassa kansainväliseksi kaupungiksi, josta oivallisena esimerkkinä on jälleen Ressu itse. Koulua arvostetaan, havaitsin rehtorin sanoin, vahvan perinteisenä, mutta samalla aina modernina, edistyksellisenä, avarakatseisena ja kehittyvänä. Ja tämän päivän maailmassa osaamisen ja tietämisen merkitys on lisääntynyt entisestään, jolloin jokaisella ressulla on mahdollisuus itselleen parhaiten soveltuvan henkilökohtaisen opiskelusuunnitelman avulla harjoitella oman elämän suunnittelua ja hallintaa. Näiden kauniiden sanojen, epäilemättä myös oikeaan osuvien ilmaisujen vuoksi halusin vilkaista, mitä Googlessa sanotaan tästä koulusta. Sieltä löysin kuvauksen. Ressun lukio on vanhan Ruttopuiston laidalla. Ei ihme, että viime vuosina tänne on ollut tunku, koska kaikki on lähellä. Rakennus on komea, oppilaat näyttävät aikuisilta ja fiksuilta, merkkifarkkuja, Miss Sixtiä ja Dieseliä, Louis Vuitton-laukkuja näkyy koulun pihalla. Tytöillä on korkokenkiä ja jakkuja, kukaan ei kulje lenkkareissa, muutamalla on tosin tennaat. Ja tietenkin Pumat, Adidakset ja Converset jaloissa. Pukukoodi on ainakin vaihtunut ja apulaisrehtori Veli-Pekka Lehtinen muistuttaa enemmän liikemiestä kuin rehtoria. Ja hänen puheensa on myös sen mukaista. Lainaus. Meille hakee erittäin motivoituneita oppilaita. Tyytyväinen oppilas on hyvä mainos talolle. Olemme positiivisessa kierteessä. Näin Googlessa kuvataan tätä koulua. Enkä epäile, etteikö se ole aika tarkka kuva. Puoli vuosisataa sitten eliittikoulusta ei puhuttu, vaikka oppikoulun käyminen sinänsä jo jakoi nuoret kahteen luokkaan, josta toista olisi voinut kutsua tulevaksi eliitiksi. Pienuudella oli merkitystä sellaisen ilmiön muodostumisessa, jota nykyteksteissä kutsutaan verkostumiseksi. Myöhemmin yliopisto-opiskelun ja työelämän kannalta tällainen verkostuminen tarkoitti, että jo koulu- ja opiskeluaikana hahmottunut käsitys ihmisen luonteesta, paneutumisesta opiskeluun ja työhön sekä vapaa-aikana ilmenevät arvot, vanhemmista puhumattakaan, olivat tiedossa, kun työntekijöitä valittiin uusiin tehtäviin. Ressulaisuus on säilyttänyt oman arvonsa, jonka ilmeisesti vain ressut tuntevat tarkasti. Siitä on esimerkki se, että vajaa kuukausi sitten palkkasin Helsingin suomalaisen klubin toiminnanjohtajaksi itseäni nuoremman miehen, jonka CV:ssä ensimmäisenä kiinnitin huomiota siihen, että hän oli vuosilukua 1969 ressu. Samaa tietysti todistaa lista vuoden ressuista, joiden jokseenkin jokaisen kanssa olen ollut myöhemmin yhteistyössä ja jotka ovat yhteiskunnassa voineet toteuttaa tärkeitä ja näkyviä tehtäviä. Omalla työurallani journalistina olen ollut etuoikeutetussa asemassa ja saanut seurata tapahtumia, raportoida ja kommentoida niitä sekä ylläpitää omalta osaltani kansallista muistia. Olen voinut seurata yhteiskunnan muutosta, arvioida sen suunnitelmia ja arvostella päätösten lopputuloksia. Olen joutunut ja saanut vaikuttaa. Tästä syystä kiinnitän toistuvasti huomiota julkiseen keskusteluun pesiytyneeseen historiattomuuteen.
Tietämys menneestä on hoputta ja kiinnostus sen selvittämiseen ohitetaan kiireen ja nykyhetken merkitykseen vedoten. Ehkä osin myös siksi, että googlaamalla ei historiaa oikeastaan pysty lukemaan. Olen vakavasti huolissani oikean tiedon, etsimisen ja tietämisen polarisaatiosta, sillä siitä on muodostumassa harvojen etuoikeus, vaikka se on kaikkien ulottuvilla. Olen itse voinut seurata joitakin tapahtumia vuosikymmenien ajan, jotka kertovat siitä, miten Suomea on haluttu kehittää ja viedä eteenpäin. Otan esimerkiksi yhteiskunnan keskeisenä tavoitteena ja päätösten perusteluna olevan kansakunnan elintason nostamisen. Siinähän ei tosin koskaan saavuteta tuloksia, ja koskaan saavutettu tulos ei ole riittävä. Ranskan presidentti de Gaulle sanoikin aikanaan, että kamppailu elintason nostamiseksi ja hyvinvoinnin lisäämiseksi on taistelua, jossa ei koskaan saavuteta ratkaisevaa voittoa, ja tässä taistelussa ei koskaan nouse aurinko, ei edes Austerlitzin päivänä. Elintason nostamiseen etsittiin minun ylioppilasvuosinani keinoksi sosialismia, uskoa kaikkivoipaan suunnitteluun, jossa kaikki keskeiset yritystoimintaankin liittyvät tekijät olivat ulkoa annettuja. Vuokrat, korot, lainat ja valuutta olivat säännösteltyä, investointeja ohjattiin valtiollisella suunnittelujärjestelmällä, idänkaupan kiintiötä jaettiin talouskomissiossa ja appelsiineja ja omenaita saatiin pikkusen ennen joulua. Usko sosialismiin parhaana hyvinvoinnin kasvattajina oli vahva ja tavoitteena oli saada pankit ja vakuutusyhtiöt sekä apteekit valtion haltuun ja ohjata kaikki pääomat kiertämään julkisen päätöksenteon kautta. Tämä suunnitteluusko romahti 70-luvun lamaan, jolloin jouduttiin toteamaan, että ehkä kuitenkin yrittäjät ja yritysten omistajat sittenkin tietävät virkamiehiä ja poliitikkoja paremmin, millaista yritystoimintaa Suomessa kannattaa harrastaa. Luottamus avoimeen talouteen sisälsi vuosien varrella monta vaikeaa päätöstä. Olen itse ollut vastuussa Suomen kampanjoinnista Euroopan unionin jäsenyyden saavuttamiseen, EMUun liittymiseen ja euron käyttöönottamiseen. Olen osallistunut 2, oikeastaan 3 laman torjuntaan tai ainakin sen jälkivahinkojen korjaamiseen. Ja kaikkien näiden yhteisenä nimittäjänä on ollut usko näiden ratkaisujen nostavan suomalaisten elintasoa ja hyvinvointia. Vähitellen siis avoin markkinatalous julisti voittoaan, mutta nyt senkin tuoma hyvinvoinnin kasvu on toisella tavalla tullut tiensä päälle. Menneiden vuosikymmenien aikana monet arvostamani taloustieteilijätkin vakuuttivat, että velan ottaminen tulevaisuuden rakentamiseksi on hyväksyttävää ja että kyllä tulevat sukupolvet maksavat sen aikanaan pois. Ennestään korkeaa elintasoa on pyritty kaikkialla Euroopassa kohentamaan lainaamalla tulevaisuuden. Käynnissä oleva finanssikriisi on ikävä, mutta ei ehkä aivan arvaamaton seuraus henkisestä ajattelusta, jossa kohtuus ei ole koskaan ollut riittävää ja ahneus on ylittänyt sen. Tietysti aina täytyy kysyä, että onko meidät ihmiset itse luotu ahneiksi. Haluammeko me aina tukea vaaleissa äänestää sellaisia henkilöitä, jotka lupaavat valintansa bonuksena meille entistä paremman elintason. Hyvät kuulijat, määritelmän mukaan kriisejä ei voi ennustaa ja aikaisemmista kriiseistä oppiminen on kovin rajallista. Me tiedämme kaikki, että Suomi on maailman paras maa ja hyvin toimiva yhteiskunta. Meillä on suunnattomasti vahvuuksia. Olemme saaneet tunnustusta maailman parhaana jokseenkin kaikilla mahdollisilla mittareilla. Newsweek-lehti määritteli pari vuotta sitten Suomen maailman parhaaksi yhteiskunnaksi. Tasa-arvon toteuttamisessa olemme maailman parhaiden joukossa. Korruption vähäisyys on mainitsemisen arvoinen. Ja meillä on maailman paras peruskoulu, kuten äsken kuultiin. Sen PISA-torni on ylvästi suorassa.
Olemme ykkönen myöskin mitattaessa naisten terveyttä ja elinien odotetta, kakkonen mitattaessa poliittista osallistumista ja naisten valta-asemia. Suomessa on hyvä elää, mutta ainakin julkisen keskustelun perusteella mikään näistä ainutlaatuisista saavutuksista ei ole riittävä, tai ainakin on syytä epäillä, että ne ovat väärin mitattuja. Kun olen seurannut Ressun opiskelijoiden aktiivisuutta pärskeiden, briljantin ja monien oppilaiden taitoa ja tietoa osoittavien saavutusten kautta, olen havainnut, että ressulaisilla on edelleen vahva motivaatio osallistua ja vaikuttaa omilla näkemyksillään suomalaisen yhteiskunnan kehittymiseen. Haluankin vahvistaa ja tukea kaikkia niitä nykykoululaisia, jotka omaavat intohimon vaikuttaa suomalaisen yhteiskunnan tulevaan kehitykseen. Älkää epäröikö tuoda esiin perusteltuja näkemyksiänne, älkää unohtako tiedon merkitystä, älkääkä miettikö, kuuluuko juuri teidän esittää käsityksenne näistä asioista. Vaikuttakaa tähän yhteiskuntaan ja tässä yhteiskunnassa tehtäviin valintoihin. Silloin ei tarvitse tyytyä siihen, millä tämä juhla alkoi. Ollako vai eikö olla ressu? Se ei ole kulma.